Tervetuloa kaikille katselijoille. Tänään lähdetään seuraamaan äärimmäisen jännittävää asennusprojektia. Tänään Antti vaihtaa BMW-autonsa umpiot. No niin, elikkä morjesta vaan tätä RSGtä. Pitkästä aikaa taas videon parissa. Viime videosta onkin pikkusen aikaa. Ja tällä kertaa pikkusen paremmalla kuvalla mitä viimeksi. Ja hulppeissa tiloissa. Kyllä. Hulppeissa tiloissa ollaan, eli tää video on tehty yhteistyössä Rovaniemen TC-itsehallin kanssa. Soiteltiin tänne yrittäjällä, että eilisen päivä, että miten jos tämmönen pikku video teidän kanssa ja tarvis tohon Bemaariin vaihtaa nuo uudet umpiot, niin ajateltiin sitten, että tehtäis se täällä, kun ei täällä Rovaniemellä itellä tosiaan hallia vielä oo. Joo, elikkä tosiaan Bemaariin on uudet umpiot tiossa. Tämmöset Dust Moversilta Teemulta ostin. Monet varmaan tietääkin jo Teemu. Kyllä äärimmäisen kauniit. Äärimmäisen kauniit. Joo, tämmöset ihan perusumpiot. Tai no perus. Pitäis olla, tai väitetään ainakin, että on markkinoiden kirkkaimmat nuo Angel Eyesit näissä ja muutenkin tulee pikkusen päivitystä noihin vanhoihin hiekkapuhallettuihin valoihin, niin ruvetaan asentelemaan näitä ja katsotaan, että mitä siitä tulee vai tuleeko mitään. No niin, elikkä lähdetään irrottelemaan näitä vanhoja umpioita tästä ja voitais ruveta kahtomaan, että mitä tällä pitää irrottaa ja näin, että saadaan noin irti. Elikkä lähdetään totta kai konepelti auki. Ajettaa on likainen kone. Joo, eli täältä meillä löytyy T30 Torx ruuvit 4 kappaletta. Nämä me joudutaan ottamaan irti. Eli tästä hommassa joudutaan ottaa kokonaan tää etupuski pois, että me saadaan vaihettua nuo lamput uusiin. Etupuskuria kehittää myös täällä lokansuojan sisällä pari ruuvia, jotka täytyy aukoa. Katsotaan niitä vähän tarkemmin myöhemmin. Sen lisäksi täällä pohjassa on 7 kappaletta 8 mm ruuveja, jotka myös aukotaan. Ja täällä toisella puolella on sama homma mitä toisellakin. Sen jälkeen päästään valoihin käsiksi, mutta katsotaan sitä nyt vähän myöhemmin. Yes. No niin, tässä kokeillaan, että mikä työkalupassa on ammattimaista touhua, tässä ollaan opetusvideoja kuvaamassa eikä tiedä itsekään saa. Joo. Elikkä nyt kun ruvetaan ottamaan tätä etupuskuria irti, niin täältä kaaren sisästä löytyy pari 8 millistä ruuvia, jotka pidetään tosiaan pitää sisälokaria kiinni. Otetaan nämä irti, että päästään käsiksi sitten täällä oleviin kiinnityksiin. Jee.
Mikä sitä nyt popsahti? Paskaa! Vähän haastava paikka kuvata sinne, ei niinkö tällä kameralla näe mitään. Sitten sama homma toiselle puolelle, mutta varmaan riittää, että me näytetään tuo yksi puolella. Niin varmaan. Luulis ainakin. Se on vaan toisinpäin tuolla toisella puolella. Joo, eli tosiaan tästä kun lähti nyt nuo 3,8 millistä irti, niin tosiaan Arttu saapi tuonne osoitettua silekköä sitten valoa nyt, mutta Tämä on hirveetä näkyy. täällä pitäisi olla ne ruuvit sitten, että katsotaan irti. Tuommoisilla ruuveilla suuri osa on kiinni. Ei ole edes tiukassa. Sitten omat jatkuu. Jep. Molemmilta puolia on irti. Seuraavaksi tuolta minun on hommana irrottaa altalle ja seitsemän niin samanlaista tuommoista ruuvia. Mikä sieltä löytyy? Joku arjen sankari on asentanut tänne. Kun tämä on lämmöpuskuri ja tässä ei vakiona ole tämmöistä hienoutta, niin joku on hyvää meidän päälle löytetään. Pistetään näin itse porautuvia ruuveja ja sen irroitamme nämä itse porautuvat ruuvit sitten. Noin. Nyt meillä on suurimmaksi osaksi otettu nuo ruuvit pois irti. Sitten otetaan enää tuosta vaan päältä pois ja tästä puskii irti. Päästään sitten valohenkeliksi. Näytä vähän viitsi. Oletko ei tarkenna? Eikä tarkenna. Voi arvata. Nyt tarkenna. Semmoset viiksi. Täältä löytyy Antin BMW-maskotti. Vähän huonosti näkyy, mutta Voiko tosta saada? Mistä tänne kyllä? en mä tiedä. Joo, eli nyt kun meillä puskuri irti, niin lähdetään isottelemaan tää etuvalon kannaketta tästä. Tää lähtee ihan samalla lailla noin T30
torksruuveilla. Ja virjoitellaan se pois siitä ja katsotaan sitten lisää. No, eli täällä on 2 ruuvea vähän hankalammassa paikassa. Toinen on tässä. Tämä on vielä aika helppo, mutta toinen on ihan tällä valon takana, joka on vähän hankalampi päästä, mutta jospa se niin jotenkin pääsisi käsiksi. Ja näin. Siinä meillä on lamppu irti. Onnistuneesti. Onnistuneesti lamppu irti tuosta telineen päivineen. Eikä hirveästi mennyt tärkeitä johtoja eikä letkuja poikki. Ei ainakaan pitäisi. Mitäs on mennyt? Sittenhän sen näkee kun on paikalla. Kyllä. Sitten otetaan lamppu vaan pois tästä telineestä ja laitetaan uusi tilalle. Ja toki meillä pitää laittaa noin pallastot irti vielä tästä. Ja Sitten vaan toiselle puolelle sama homma. Kyllä, toiselle puolelle sama homma. Täällä rupeaa olleen vasemman lampun irrotus loppusuoralla. Kyllä, tässä pikkuhiljaa tähän saa liittymään tästä irti, niin päästään asentelemaan niitä Uuden karheen tästä täällä. Niin, tai kaksi nuo vallastit ja sen jälkeen uuden karheen pitää. Kyllä. Nää on jonkunnäköistä Siinä on eroa huomattavissa. tulevat kaunokaiset ja siinä sitten vaan on ne vähän haalia. Oliko se kova homma? Ei sinänsä. Pitäisi olla kyllä ihan joka pojalta onnistuvat. Miten täällä homma edistyy? Ihan jees. Pitää oikotella näitä xenoninjohtoja, että saadaan pallastit kiinni. Pallastit kiinni. Nyt laitetaan lamppu takaisin tuohon telineeseen kiinni ja sen jälkeen vaan lyön lopullisesti paikalleen ja kasaillaan autokasailla.
Sinne lähti Talitiainen viimeiselle matkalle. Hautausurajakoitsija Vantteja palveluksessa. Älä mene. Mitkä Artun miettii tähän valojen asennukseen? Eikä siinä. Onhan se oma hommansa, mutta hyviä se sujuu. Kyllä. Loppujen lopuksi vielä jos puskureiden lähti eleillä. Puskuri kun laitetaan vielä kiinni, niin kyllä mä luulen, että se melko näyttävän näköinen on tuo keuma sen jälkeen. Eiköhän. Toivotaan ainakin. Toivon. Kieltämättä. Vähän arvittaa tuo puskuri vielä tuolta, mutta se ei oo kiinni. Kyllä se ihan hyvältä. Kiitoksia vaan Teemulle näistä valoista. Mä tarjoan sulle sitten kaalit sillä kajassa. Hyvä fiilis on. Valot saatiin laitettua tosiaan tossa ja hyvin näyttää pelittävän ja tosi terävä on tuo valokuvia noissa ja ihan erilainen on tuo kirkkaus tosiaan mitä niissä vanhoissa. Vähän ne osoittaa ylös vielä, että säätää tuolla korkeutta mulla, mutta tosiaan päiväkuvat on niin joo, ei siinä. Katsotaan milloin tulee taas seuraavaa videolla.